Terve taas ja tervetuloa tänne koeammuntojen pariin. Toukokuu ja sunnuntai päivä 2017. Viimeisten koeammuntojen jälkeen on taas useampi kerta käyty tässä penkillä ja otettu sellaisia tuotekehitys kaksin taisteluja eri versioiden välillä. Tällä kertaa meillä on panoksella Sellier Pellotti. 11,7 grammanen kuula. Pikkusen taitaa olla höökiä enempi tässä kuin siinä edellisessä rangessa. Sehän oli vain 8 grammanen ja noin. Se antoi ihan hyvää tuotekehityskulmaa ja herkkyyttä siihen ammuntoihin, mutta sitten mitä on 9,3 sen jälkeen vähän paukutettu ja muuta, niin on huomattu sitä, että täytyy paikkoja vähän avartaa. Ei ne kaasuttuu pienestä reiästä äkkiä pois suujarrutyyliin, eli noin. On tehty pieniä avaruksia ja näytänkin mistä on kysymys. Tässä on nyt noin tehty kupera kärki, hieman avarrettu näitä levyjä. Toi pää on ristiin jyrsitty ja sitten hitsattu päältä. Ja noin. Ihan suorat levyt on täällä ja toi purkuaukot tohon kehälle. Vähän niin kuin koirapää. Toinen pytty meillä on ihan periaatteessa tämmönen vanha ja hyväksi koettu varma perusjuttu. Hyvin sopii 308 ja ihan tonne aikuiselle 100-kiloselle miehelle, niin minkä kaliperiin vaan, sanotaan näin. Mutta sitten jos on äärilaitoja ja keveitä ihmisiä, niin silloin kannattaa lähteä hakemaan sitten sitä, vaikka koiria, niin purkua tuolta viimeisestä kammiosta sitten kehälle. Sitten meillä on tällainen 50 milliä halkasijaltaan oleva tällainen klassikkopytty, sanotaan nyt näin. Ja noin. Mittaa taitaa olla 30 senttiä. Joo, ja ammutaan vähän nytten. Ammutaan tyhjänä pari kertaa tästä ja noin. Katsotaan sitten, että minkälaisia peruutuksia me saadaan aikaan. No niin, kyllähän se peruuttaa. 132. Otetaan toinen siihen vielä kaveriksi noin, niin nähdään, että tuli 130. Se on semmonen 65,5 senttiä olisi sitten tavallaan 50%. Ja noin. Mutta mä lasken ne tarkemmin sitten jälkikäteen ja kirjoittelen. Ja nyt laitetaan tämä taas ensin tuolla PRM klassikko pytyllä, niin ruuvataan se paikalle ja mä uskon, että täällä on painoa semmonen 660 grammaa, niin täällä on kuitenkin jonkin verran sitä tavaraa ja poikkilevyä tuolla edessä, että tää ei ole semmonen niin sanottu kevyt pytty, mikä on tyhjää täynnä, niin täällä luulisi sitä rekyyliä viemään paremmasta päästä. Ne amerikkalaisethan vei sitä 30% parhaimmillaan 15-30, mitä YouTubessa kattelin. Ja noin peukkuja nyt vaan. Huomattavasti vähempi.
80 senttiä ihan tasan. Ja noin. Se on hyvä, se on erinomainen lukema vaimentajalta. Mielenkiinnolla joskus kokeilisi vähän muitakin, mutta... Seitkytäyhdeksän ja puoli. Eli aika lähekkäin meni ja sitten pistetään toi perinteinen taikka toi koirapää pätkä otetaan seuraavaksi. Aika kivasti kiertyy pois tälläin. Vähän kun antaa vauhtia se tulee. Tästä sanon ihan semmoisen jutun, että tämä ohjari, kun se nyt tuosta päältä tönärillä mittasin, niin se näytti 16.98, eli se taisi olla 200 alla, nyt noin tönärillä ottaen, ja, mutta noin, jos sen tekee ihan tasaan, niin tämä on silloin erittäin jämpti. Tämä tehdään kalvaimella, kuten kaikki, ja jos sen tehdään kalvaimella, niin 14, 15, 17, niin se tuppaa olemaan muutaman satasen ylitte. Ja noin jengan sitten, minkä mä noin avaan, niin mä teen sen jengan tasan konekierretapilla, mutta mä avaan sen sitten tällaisella, en tiedä näkyykö, mutta tässä lukee 0,05 plussa. Tämä on 500 milliä ylikokoa hiottu konekierretappia. Sillä mä avaan tämän kierteen. Tänne jää joskus semmoista piirtouraa tänne. Näin, ja joku on tehnyt siitä semmoisen tulkinnan, että kun on jälki jäänyt, niin se on alikoossa, että se on liian pieneksi tehty, mutta sepä ei ole totta, kun se profiili on tässä niin kuin teräväksi jäänyt hionnassa ja se laskennallinen profiili on semmoinen pyöreän mallinen, eli se on täsmälleen mitoissa ja tuollaisella ylikoon tapilla vaan avattu. Sieltä ei lastua mitään, se tappi pyörii aivan käsin. Ja se mikä jää tappiin, niin se voi pyyhkästä silmäkulmaan. Ei tee tiukkaa. Ja noin. Nyt kun mä ruuvaan tän tänne, niin se ei mene sinne niin kuin itsestään, vaan mun täytyy niin kuin joka kierros saattaa loppuun asti. Eli se ei itsestänsä rullaa, vaan niin pitkään kun sitä väännetään, niin se menee ja siinä ei tunne niin kuin minkäänlaista klappia. Silloin, vaikka se löystyykin, niin se ei haittaa. No niin. Kuusikymmentäviisi ja puoli olisi ollut 50%, eli aika lähellä ollaan sitä 50%. Se on suujarrultakin ihan hyvä lukema. Kuusikymmentäyhdeksän ja puoli. Eli tämä ei ole todellakaan mikään suujarru, vaan noin täytyy muistaa, että jokainen sentti vähentää ääntä ennen kuin se tulee tänne kärkeen, niin 2,7 desibeliä pyöreästi. Ja se puretaan vasta tuolta viimeisestä kammiosta tänne kehälle, niin se on koiralle hyvä. Ja mä en oikein suuremmalti pysty eroa tekemään tähän umpipyttyyn, että onko vai ei. Nyt kokeillaan sitten tätä ihan perinteistä suoralevystä pyttyä. Tässäkin oli ihan suorat levyt ja
huperä vaan tuo kärki. Ja... Niin, nyt peruutti jo vähän enemmän. Sata yksi. Sata kuusi. Ja otetaan vielä kolmas paukku tänne. Oli hieman hajontaa tuossa, niin otetaan vielä kolmas. Sata viisi. Eli noin 100 tulokset tällä kertaa. Ei muuta kuin noin, minä lasken nuo prosentuaaliset luvut tässä sitten jälkikäteen ja lisään ne sitten sinne sivustolle. Kiitos ja kuulemiin.